Morjesta, morjesta, hei. Te, ketkä olitte tänään mun molemmissa liveissä, se on läppärillä tehty, niin ihan pyydän anteeksi. Mä en voi sinne mitään, se veti ihan yhteydet poikki yhtäkkiä. Ja rupesin katsoa nyt Elisankin tietoa, niin siellä on jotain päivitystilannetta Elisalla. Mä en tiedä, johtuisiko se siitä sitten. Että tässä keittiössä yleensä, kun mä tein lähetystä, niin tässä on aina, tässä ei yleensä katkea. Mutta hei, iso kiitos kaikille, kun otettiin lähetys, aivan mahtavaa ja fantastista. Ilman teitä ei tulisi tämmöisiä livejä. Ei muuta kuin kaikille hyvää juhannuksen päivän viettoa. Ja yritetään pian taas kohta, jos noi päivitykset olisi takana, niin pannaan livettä tulee. Jos ei tänään, niin huomenna. Mutta tänään tulee varmaan muidenkin livejä. Olkaahan kuulolla. Moro.